Jaha. Joo, tämä on semmonen niin sanottu ruusun sidevä. Näitä on niin monta eri mallia kuin on kyliäkin, että vaan meidän suvussa on tätä ruusun siettä tehty 1750-luvulta minun tietääkseni semmonen herra kuin Andreas Grönberg, joka on ollut kansanparantaja Kainuussa ja ollut Elias Lönnrotin pahin kilpailija Kainuun historian mukaan. Kuulemma Elias Lönnrot oli kehunut, että tämä Andreas on niin hyvä rokonlyöjä. Että nähtävästi se on ollut rokottaja ja kansanparantaja ja semmonen. Ja sitten on jollekin isän tädille, eli siitä seuraavasti nuoremmalle sukupolvelle siirtynyt tämä taito ja siitä on siirtynyt sitten minun isän äitille. Ja isän äiti Iida Grönberg on tehnyt 1800-luvun puolesta välistä 1940 asti, jonka jälkeen hän on kuollut ja sitten se on siirtynyt isä Yrjölle ja isä Yrjö teki tuonne 1980-luvulle asti sitä. Ja minä siinä sivussa opettelin tämän homman ja minä olen näitä muutaman tehnyt, mutta tämä kun lääketiede edistyy niin paljon, niin näitä ei enää tarvitse näitä vanhoja taitoja tehdä. Tähän karstataan ensiksikin niin pesemätön lampaanvilla ja vanhat sanoo, että se täytyy olla mustaa lampaanvillaa. Minä olen saanut tätä lampaanvillaa tuolta ostamalla Kajaanista ja Seppälän koululta ja sitten on näitä yrttiä. Tässä oli humalan kukkaa, sitä kuivataan ja pannaan tähän ja riippuu sitten määrästä, isoudesta, suuruudesta. Ja sitten niin seuraavaksi pannaan juhannuskukkaa, eli mitä sijaan kärsämöä tämä on monelta nimeltä. Tällä on hyvällä lapsella monta nimeä. Näitä yrttiä tähän levitellään ja tämän jälkeen pistetään tähän liitujauhoa. Ennen aikaa isä sanoi, että liitujauhoa sen takia, että tauti paranee ja iho valkenee. Eli vaalenee. Tulee paremman näköiseksi. Näitähän ei tiedä, on näitä hyviä vanhoja taitoja. Jonka jälkeen niin vielä lisätään tähän alunaa, kuivana jauheena ja näitä ei sitten oikein hirveän kauhean kamalasti kärsi näitä kovempia aineita tähän pannaan, vaan pannaanhan sen verran, että ruusu lähtee ja tauti paranee. Jonka niin tätä oikein vaikeassa tapauksessa joutuu tekemään useamman sitten ja parisen viikkoa hoitaa. Yksi mies saattaa kestää, kun se 2 päivässä kastellaan, niin sanotaan, että semmoset 4-5 päivää. Käytetään aamuilloin irti sitä tai pois siitä hoitopaikasta, missä kohti se nyt sattuu olemaan, jalassa, selässä, kädessä, vyötäröllä. Ja sitä aina kostutetaan Ja nyt kuivattua kanfaria tähän lisätään vielä tämän alunan jälkeen.
tätä kans niin tämän kokois se, eli 20 kertaa 20, niin sanottaa, että tuommoinen reilu ruokalusikallinen siihen kärsii sitä laittaa. Ja pitää laittaa. Ja nyt tämä alkaa olla siinä vaiheessa, että kastellaan ja laitetaan hoidettavaan paikkaan. Eli nyt tämä kastellaan lyijyveellä. Nykyisin ei saa lyijyvettä, mutta tämä kastellaan pooriveellä. Ja jos ei poorivettäkään saa, niin minun mummu eli Iida Grönberg on kuulemma kastellut kotikaljalla. Mutta en suosittele sitä muuta kuin näitä parempia aineita. Minä en ole kokeillut niitä, kun en osaa tehdä kunnon kotikaljaa. Ja tässä tämä nyt sitten on. Mä täytyy laittaa johonkin paikkaan, missä on kipeä. Ja nyt mieluummin käytettäisiin näiden paperien ympärillä vielä sitteenä niin vanhaa pyyheliinaa, pellavaliinaa. Koska se saattaa tulla nämä kasteluaineet ja nuo myrkyt, ei ne myrkkyjä, mutta nämä hoitavat aineet niin läpi näistä papereista ja muista. Sillä tässä käytetään voipaperia ja tämmöistä voimapaperia alla, että mahdollisimman vähän sotkisi ja olisin niinku semmonen siisti. Ja tätä ei sitten saa sittoa oikein tiukkaa. Sen verran vaan kiinni, että se pysyy. Ja jos se laitetaan jalakkaan tai kätteen, niin mieluummin sijoittaa täältä kahta puolta, että ei jätä tästä sitteen kohdalta niin kiinni eikä ruttuun tätä siettä. Että tämmöistä tämä on tämä kansan parantaminen ja ruusun sitteen teko. Ja minä olen Jussi Grönberg, joka niin tällä hetkellä tämä osaa, ja minulla ei ole tähän suvussa jatkoja. No niin, minä olen hoitanut, jos ihteni sapi kehuva, niin yhden kajanilaisen vanhemman naishenkilön, niin sillä oli tosiaan jalat niin huonossa kunnossa, että ei pystynyt enää kävelemään. Oli sairaalassa kulkenut 3 vuotta ja joka kerta oli todettu, että hänessä on ruusu. Ja sairaalan kanttiinissa oli joku sanonut, että sulla on siellä naapurissa semmoinen tekijä. Oli kylläkin sanonut isän nimen Yrjö Grönberg ja tämä rouva tuli meille ja oli sama osoite, niin tuli meille ja sanoi, että hän ehti semmoista henkilöä, että ei nyt löydy, että minä olen jatkanut sitä perinnettä, koska isä on hauvassa. Minä hoidin hänet viikon verran sinne sänkyyn. Kävin päivittäin hänen luona ja 3 siettä tein. Se oli niin paha. Niin 3 siettä tein sen viikon aikana ja sitten tein 4. sitten ja hän miehensä kanssa hoiti loput. Ja kyllä on kävellyt ja kehunut hoitoa, en sitten tiedä. Onko tämä hetkinen jälkeen uusinut, siitä on 20 vuotta siitä tapauksesta. Ja eräs tuttu ihminen tuli sitten meille ja tunsi minut ja sanoi, että isäsi teki hänelle 1 ruusun sitten ja paranti, oliko vyötäröstä vai mistä, että nyt pitäisi sinun tehdä minulle uusi ruusunsia ja hänellä oli nenässä ruusu ja oli pahan näköinen. Minä en varmasti tee siihen, että mulla ei ole niin paljon rohkeutta, että minä rupean siihen ruusunsiettä tekemään. Mutta sai puhuttua ympäri ja minähän tein ja laitoin ja viikon päästä hänellä oli kohtalaisen nätti nenä. Ja iteltäni olen 1 kerran jalasta vähän niin kuin ruusun tapasta hoitanut. Minä en siihen analyysiä tehnyt, mutta silloin nuorena miehenä ennen rippikouluikää niin isä paranti multa kaulasta
täältä. Mulla oli niin paha kaula, että minä en pystynyt korkeita kauluksia pitämään eikä mitään. Isä paranti sen, sanoi, että se on ruusuja. Kyllä ei ole tarvinnut enää varoa korkeita kauluksia eikä villavaatteita eikä kaulaliinoja eikä mitään. Tämmöistä on tämä. Muita tapauksia ei tule mieleen, muutamia semmoisia poikasena sai katsoa siinä, kun isä niitä paranteli. Sitä ei silloin niin poikasena kiinnittänyt siihen tautiin huomiota eikä siihen laattuun eikä muu. Mutta oli siellä semmoisia hyvin pahan näköisiä ihoja ihmisillä.